Jaha, nyt kuuluu tuo rumina tuon hakkurin. Käyvänpäs kahtomassa vähän, kun häviää nuo okset. Sinne häviää oks. Aika paljon tullaa tuota oksoa tuommoisesta. Siinä jonninmoinen kuorma on noita puita. Jonninmoinen tuo. Sinne männöö kotimasta Varkauteen ilmeisesti männöö nämä puu. Sinne männöö kotimasta energiaa. Sinne männöö kotimasta energiaa. No hirmuinen kasa, aikamoinen kasa on noita puita, on siinä noita näitä haketähteitä. Melkoiset kasat tuli, kun isoa puuta oli tuossa viime talven tuossa. Nämähän jo kesällä ajoivat, mutta nyt on tämä haketus sitten. Sinne männä. Tuosta monta kuormaa tullut, mutta haketta tuosta. Melkoinen mourina kuuluu. Sinne männö hakee puuta. Sinne männö hakee puuta. Siellä sap. Muutaman sekunnin toimi. En tiedä mitenkä paljonhan luntohan tuossa mahdottomasti on tuossa. Sinne männö. Sinne männö puuta.
No vähän jäässä vielä, kun on tuota... Sinne mennään haketta. Tässä puita miten lähelle. Eikä matalalla minä oon. Nostanpas vähän ylemmäs päähän. Onhan tuossa korkeutta 50 metriä. Ei ihan ajeta puihin niin sanotusti. Siellä männö hakee puuta. Niin löysin hakee puut. Sinne sitä män. Eiköhän paljon, kyllähän siihen tuon kuormaan mennä aika paljon. On siinä aikamoinen kasa tässä on tuota hakee puut. Pukehaat. Kotimaista energiaa. Siinä on kotimaisen energia. Sinne män. No, sinne lähtöö se kasa nyt sitten. Onhan siinä. On se jonninmoinen kasa. Kyllä ne vähän aikoo sapsina hakkaile. Pakettiautokin taittaa tulla. Joo, lähdetään kotia päin lentämään. Tuohon tein vähän, en tiedä sopikko, tuohon tein kiäntöpaikkoa, tuon missä lanaa nostin pois. Kääntöpaikkoa. En tiedä, soppiko tuo. Toivottavasti soppi. Missä kohti se on tulos? Tuo. Nää on tuolla saunan rappu. Pari vaunukin on sen. Ja pikkusen kevääseltähän tuonne. Taitanpas yksin teen, miltä näyttää, onko kevät tulos. Summer coming. Miltä näyttää vähän korkeammalla. No kohta saassa metrissä. Eipä se. Aika talavista vielä. Talavisen näköistä on vielä. Sammetin korkeudesta näyttää täältä. Häipyminen minun pinotkin ja kaikki häipy. Juojärvi.
nyt alas. Hey.